täällä on nyt sitten uusia, hetkinen, onko on täällä nyt sitten joitakin, ketkä ei ollut aikaisemmin tällä matkalla, missä ollaan Israelissa oltu menossa näissä, mitä mä oon täällä puhunut. Eli tässä on ollut ideana sellainen, että käydään läpi Raamatusta tiettyjä paikkakuntia ja mitä sitten niissä on tapahtunut ja miten Jumalan sana on otettu vastaan erilaisissa tilanteissa. Että meidän matka alkoi Karissin vuorelta, joka on täällä lähellä Sikemiä, ja Karissimin ja Eepalin vuorten kautta katsottiin Raamatusta, kuinka Jumala siellä antoi, että kanssa voi valita siunauksen tai kirouksen sen mukaan, että noudatetaanko, päätetään seurata hänen sanaansa. Ja sitten sen jälkeen oltiin Siilossa, ja Siilossa katsottiin, todettiin, että se on paikka, johon Liitoarkki ensimmäisenä tuotiin Joosua johdolla, ja tavallaan yksi ensimmäinen pääkaupunki, ja siellä oli sitten profeetta Samuel. Häneen liittyy Siilo ja hän oli siellä pienenä poikana. Siellä oli samassa huoneessa nukkuun liiton arkki ja Herra puhutteli siellä häntä. Ja hän siellä sanoi Jumalalle, että tässä olen. Ja hänestä tuli sitten yksi profeetta, joka vahvalla tavalla toi Jumalan sanaa siihen aikaan esiin. Ja nyt sitten menemme seuraavaksi Beetteliin, joka on täällä sitten Siosta eteläänpäin. Ja katsotaan, mitä asioita liittyisi Beetteliin ja mitä Beettelistä voimme oppia. Ja nyt tässä sitten tulee tämä vaihe, missä kohtaa voi sitten kertoa, mitä asioita muistatte, jotakin mitä Beettelissä on tapahtunut. Siellä on tuo vasikan pää tuossa tuommoisena muistomerkkinä tässä kartassa. Ajattelitko se mitään? Näytät uudesti sen paikan. Niin mä ymmärrän, että sinne taakse näkyy tämä varmasti aika huonosti. Siis Beettel on tässä. Tämä on tosiaan semmoinen kartta, mikä nyt kuvaa tätä Israel. Tuossa on niin kuin jako, että tässä on tapahtunut. Tässä kartta esittää tätä, että jakoa Juudaan ja pohjoisvaltio Israeliin. Sen takia siinä on toi viiva, mutta tässä nyt tietysti katsotaan kaikkia tapahtumia, mitä tuota Beettelissä on tapahtunut kautta historian, eikä vaan sitten pohjoisvaltion aikana. Mutta Beettele, tämä oli tämä Jerobeamin sonnin paikka. Kyllä. Ja se synti vaivasi aika pitkään Israelia. Vaivasi, kyllä. Eli Jerobeam, tässä nyt ei oikeastaan mulla, mutta sitten yksi toinen nyt selkeä henkilö, joka liittyy Beetteliin, niin se tässä nyt aiheuttaa esille. Oliko se Jaakob? No niin, Jaakob. Hyvä, joo. Tulihan. Kyllä, eli Jaakob antoi tämän nimen, kaupungin nimen. Mutta katsotaan näitä nyt sitten Raamatusta, eli tässä käydään läpi nämä Jaakobin ja sitten muut. Sitten mitä sen jälkeen, mutta aloitetaan siitä, että tosiaan Abrahamista jo sanotaan, että hän kulki noilla seuduilla, mainitaan Abrahamin kulkemisessa, kun hän tuli sieltä Mesopotamiasta ja saapui sitten tonne näille alueille, niin hänestä sanotaan hänen kulustaan, että sieltä hän siirtyi vuoristoon itäänpäin Beettelistä ja pystytti sinne telttaansa. Mutta hänen kohdallaan se tuntuu olevan vielä semmoista, Beettel mainitaan enemmän tämmöisenä ohikulkupaikkana, mutta Jaakobin kohdalla sitten tämä Beettel on erittäin, erittäin merkittävä paikka. Ja otetaan ensimmäinen Mooseksen kirja 28. Ja luetaan sitten
sitten tota, siitä sitten jakeesta 10 eteenpäin. Eli tässä pohjana on se, että Jaakob, hänen isänsä Iisak kehotti Jaakobia lähtemään puolisohakumatkalle takaisin sinne hänen sukulaistensa pariin, eli sinne Mesopotamiaan takaisin. Iisak ei halunnut, että Jaakob ottaa puolisokseen näitä kanaanilaisia vaimoja, tyttäriä, vaan että hän hakee sieltä sukulaistensa joukosta sen puolison. Eli he asuivat silloin, sanotaan, että Jaakob lähti Beer-Sebasta, joka on täällä niin kuin etelämpänä sitten vielä. Ja hän sieltä sitten lähti sinne Mesopotamiaan, sinne Paddan Aramiin, joka sitten puolestaan on täällä. Joo, näin suurin piirtein, mutta kuitenkin pitkä matka täältä sitten ja jopa jotenkin niin kuin kaukana. Kävelee kulkien. Niin. Tai oliko nyt, onko nyt sitten ollut Aasia, mutta kuitenkin ei nyt ainakaan sen vauhdikkaampaa. Eli Jaakob lähti sinne Beer-Sebasta, ja luen nyt tuosta 10 eteenpäin. Jaakob lähti Beer-Sebasta mennäkseen Haaraniin. Hän tuli erääseen paikkaan ja yöpyi siinä, sillä aurinko oli laskenut. Hän otti sieltä kiven, pani sen päänalusekseen ja asettui makuulle. Hän näki unessa, että maan päälle oli asetettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen, ja Jumalan enkelit kulkevat niitä ylös ja alas. Yhtäkkiä Herra seisoi hänen luonaan ja sanoi: minä olen Herra, sinun isäsi Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jonka päällä sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Sinun jälkeläisiäsi on oleva yhtä paljon kuin maan tomoa, ja sinä levittäydyt länteen ja itään, pohjoiseen ja etelään. Sinussa ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki maan sukukunnat. Katso, minä olen sinun kanssasi ja varilen sinua kaikkialla, missä kuljet. Minä tuon sinut takaisin tähän maahan, sillä minä en jätä sinua, vaan toteutan sen, minkä minä olen sinulle puhunut. Kun Jaakob heräsi unestaan, hän sanoi: Herra on totisesti tässä paikassa, enkä minä sitä tiennyt. Hänet valtasi pelko ja hän sanoi: kuinka pelottava onkaan tämä paikka. Tämä ei ole mikään muu kuin Jumalan huone. Tämä on taivaan portti. Jaakob nousi varhain aamulla, otti kiven, jonka oli pannut päänsä aluseksi, nosti sen pystyyn patsaakseen ja vuodatti öljyä sen päälle. Hän antoi paikalle nimen Beettel. Aikaisemmin kaupungin nimenä oli kuitenkin ollut Luz. Sitten Jaakob antoi lupauksen sanoen: jos Jumala on minun kanssani ja varjelee minut tällä tiellä, jota kuljen, hän antaa minulle leipää syötäväksi ja vaatetta päälle pantavaksi, niin että saan palata rauhassa isäni kotiin. On Herra oleva minun Jumalani. Ja tämä kivi, jonka olen asettanut patsaaksi, on oleva Jumalan huone, ja kaikesta, mitä minulle suot, minä annan sinulle 10. Eli Jaakob oli lähtenyt sieltä Beer-Sebasta ja sitten yöpyi tuolla Beettelissä, ja sitten tapahtui tämä Jumala kohtaaminen siinä, että Herra ilmestyi hänelle unessa, ja tässä Beettelissä tuli tämmöisen hyvin suuren lupauksen paikka. Että tässähän sitten puolia toisin Jumala lupaa Abrahamille kuin Jaakobille suuria, ja sitten myös Jaakob lupaa, että jos hän pääsee turvallisesti takaisin, niin Herra on oleva minun Jumala, hänen Jumalansa. Ja tosiaan tässä Beettelissä tapahtuu tämä lupaus niin kuin Jaakobin siemenessä, että koko kaikki maan sukukunnat tulevat siunatuiksi. Että siinä on se lupaus sitten jo Jeesuksesta: sinussa ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki maan sukukunnat. Että tämä valtava ja jälkeenpäin hyvin selkeä lupaus annettiin nimenomaan Beettelissä. Ja sittenhän Jaakob yksinäisenä miehenä meni sinne Haraniin, ja siellä sitten sai kauan työskenteli, ja nämä puolisot Leija ja Raakelin siinä sitten sai, ja nämä sitten myös vaimot vai sivuvaimot, miksi näitä heidän orjattariaan sitten,
joten että niitä lapsia sitten tuli isoliulta ja tuota, omaisuutta kertyi ja sitten hän tuli sieltä takaisin sen omaisuutensa kanssa ja perheensä kanssa ja ensin Sikemiin ja sitten kun Jaakob on Sikemissä, niin sitten siellä ja luvussa 35, niin sitten Jumala kehottaa Jaakobia menemään vielä takaisin Beetteliin. Että luen tästä vielä 1-8. Sitten Jumala sanoi Jaakobille, lähde Beetteliin, asetu sinne asumaan ja rakenna sinne alttari Jumalalle, joka ilmestyy sinulle, kun pakenit veljesi Eesalta. Niin Jaakob sanoi perheelleen ja kaikille, jotka olivat hänen kanssaan. Poistakaa vieraat jumalat, joita teillä on keskuudestanne, puhdistautukaa ja vaihtakaa vaatteenne. Niin lähdemme Beetteliin. Minä teen sinne alttarin Jumalalle, joka vastasi minulle ahdistukseni aikana ja oli kanssani tiellä, jota vaelsin. Silloin he antoivat Jaakobille kaikki hallussaan olevat vieraat jumalat ja kätkivät ne maahan Sikemin luona olevan tammen alle. He lähtivät liikkeelle ja Jumalan kauhu valtasi heidän ympärillään olevat kaupungit, eikä kukaan ajanut takaa Jaakobin poikia. Sitten Jaakob saapui kaiken mukanaan olevan väen kanssa Luusiin, eli Beetteliin, joka on Kanaanin maassa. Hän rakensi sinne alttarin ja antoi paikalle nimeksi El Beetel, koska siellä Jumala oli viimeistynyt hänelle hänen paetessaan veljeen. Deborah, Rebeka nimettäjä, kuoli siellä. Hänet haudattiin Beettelin alapuolelle tammen alle. Tammi sai siitä nimen Itku Tammi. Ja sitten se jatkuu vielä jakeissa 10. Jumala siunasi hän. Jumala sanoi hänelle, nimesi on Jaakob, mutta sinua ei enää tule kutsua Jaakobiksi, vaan nimesi olkooni Israel. Näin Jumala antoi hänelle nimen Israel. Eli sitten hän varmasti hän muisti tuolla Beetelissä, kuinka hän yksinäisenä miehenä oli sieltä lähtenyt ja miten valtavan siunauksen Jumala oli sitten hänelle antanut, koska hän sitten vuosia myöhemmin palasi suuren joukon kanssa sinne ja sitten tässä Jumala vielä nimesi hänet siellä Israeliksi ja siihen jo liittyi tämmöinen puhdistautuminen. Tämähän on sitten Beetel, tarkoittaa Jumalan huone ja tässä he puhdistautuivat sitten epäjumalista ennen kuin he tulivat tänne Jumalan huoneeseen. Huoneeseen Beetteli. Eli tähän jotenkin liittyy sellainen Jumalan huone, Jumalan siunaus, Jumalan lupaukset. Jotenkin niistä voidaan muistaa tässä kohtaa tämä Beetteli Jaakobin kautta. No, sitten tapahtuu iso hyppy ajassa. Ja Beetteli kyllä mainitaan täällä ainakin 65 kertaa, mutta nämä nyt on, en näihin tietenkään alkuunkaan kaikkiin, ne on sitten vähän enemmän semmoisia erilaisissa yhteyksissä, mutta sitten mennään siihen aikaan, sinne kuningasten aikaan, eli hyvin pitkään kuluttaa, ollaan siellä Jeroboamin ajassa ja tuota, mitä Beettelissä sitten silloin tapahtuu, niin ollaan ensimmäinen kuningasten kirja ja 13 luku. No siinä sitä ennen on tosiaan todettu se, että kun tämä kuningaskunta jakaantui, niin sitten tämä Jeroboam halusi pönkittääkseen valtaansa, estää kansalaisiaan käymässä tuolla oikeassa Herran huoneessa eri Jerusalemissa, ja hän teki sitten tämän epäjumalan palveluspaikan sen tien varteen, mikä sitten johti tuonne Jerusalemiin, että se olisi niin kuin aika lailla sinne päin, että ihmiset niin kuin lähtee vähän niin kuin oikeaan suuntaan, mutta eivät koskaan saavu perille. Ja varmasti vielä se jo taktiseksi valikoituneet ihmisillä oli muisto siitä tästä, että Jaakob, että se oli ollut, on tämmöinen pyhä paikka.
ja että siihen liittyneet nämä lupaukset ja tällaiset, niin sitten siitä tulikin epäjumala, oli jo epäjumalan palveluspaikka, koska se hämäsi niin monia sillä historiaansa pyhyydellä. Eli sinne sitten Jerobeam teki ne vasikat ja siellä, tai vasikan, niin siellä sitten alkoi tämä, muutettiin ajat ja tehtiin juhlia ja vedettiin omasta päästä pappeja ja juhlia ja näin. Ja sitten tässä 13 Jumala, tässä on, että silloin Juudasta tuli Beetteliin Herran käskystä Jumalan mies, juuri kun Jerobeam seisoi alttarin ääressä suitsuttamassa. Herran käskystä hän huusi alttaria kohti ja sanoi, alttari, alttari, näin sanoo Herra, katso, Daavidin sukuun syntyy poika nimeltään Joosia. Hän teurastaa sinun päälläsi uhrikukkula papit, jotka polttavat suitsuketta sinun päälläsi, ja sinun päälläsi tullaan polttamaan ihmisten luita. Eli Jumala lähetti profeettaansa sanomaan tällaisen, jossa mainitaan sitten jotain henkilön nimi, joka tulee tuhoamaan tämän alttarin, mikä tässä oli rakennettu. Ja tämähän on sinänsä tämmöisiä vahvoja profetioita, koska tämä toteutui sitten 300 vuoden kuluttua. Että sanottiin jo nimeltä, että Daavidin sukuun syntyy poika nimeltä Joosia. Ja tämä Joosia tosiaan syntyi sitten, hän oli Juudan kuningas noin 300 vuoden kuluttua. Että nämä on näitä, Jesaja ennustaa Kooreksesta, joka, että kun me ennustetaan nimeltä henkilö, joka ei ole niin kuin vielä syntynytkään, niin Jumala sitten tässä jo ilmoitti sen tuomionsa tälle epäjumala palvelukselle niin kuin heti alkuunsa, mutta silti hän se sitten jatkui hyvin pitkään, mutta sitten tämä Joosian aikana tuli tuomio, oli Pohjoisvaltio Israelille ja tullut, ja oli viety pakkosiirtolaisuuteen Assyriaan ja he ei ollut sieltä palannut siinä vaiheessa, kun Joosia tämän puhdistuksen teki, niin se oli sitten Assyria tuo alue, mutta hän meni sitten sinnekin, että hän koki sen. Hän sitten täytti ne, hänessä täyttyi se profetia. Mutta katsotaan tätä Joosian aikaa tässä sitten vielä. Eli Joosian ajasta kerrotaan toisessa kuningasten kirjassa ja 22 luvussa. Eli siinä sitten kerrotaan Joosiasta, että jakeessa 2 hän teki sitä, mikä on oikein Herran silmissä ja kulki kaikessa isänsä Daavidin teitä poikkeamatta oikealle ja vasemmalle. Ja sitten tapahtuu tämä jakeessa 8, että sieltä, nyt siis ollaan Jerusalemissa, niin sieltä jakeessa 8 ylikuppi Hilkia sanoi Saafanille, minä löysin Herran temppelistä lain kirjan. Hilkia antoi kirja Saafanille ja tämä luki sen. Ja sitten jakeessa 10 kerrotaan, että tämä kirjuri Saafan kertoi vielä kuninkaalle, pappi Hilkia antoi minulle erään kirjan ja Saafan luki kirjan kuninkaan edessä. Sitten kun kuningas kuuli lain kirjan sanat, hän repäisi vaatteensa. Ja sitten jakeessa 13, menkää ja kysykää minun puolestani ja kansan ja koko Juudan puolesta Herralta neuvoa tämän löydetyn kirjan vuoksi. Herran viha on suuri ja se on syttynyt meitä vastaan, koska isämme eivät ole toteutuneet tämän kirjan sanoja, jotka olet tehneet sen mukaan, mitä siihen on kirjoitettu meitä varten. Eli hän todella otti sen sanan itselleen, se meni hänen sydämeensä siitä ulkonaisena merkkinä, hän repäisi vaatteensa, koska se lävisti hänen sydämeensä ja hän todella otti sen niin kuin omalle vastuulleen, että hän oli kuningas, joka otti sen sanan toteuttamisen omalle vastuulle ja se meni kaiken muun ohi. Ja sitten siinä lähdettiin kysymään tosiaan täältä naisprofeetta Huldalta, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa.
Ja sitten profeetta siellä kertoo jakeessa 19, koska sydämesi on pehmennyt ja sinä olet nöyrtynyt Herran edessä kuullessasi, mitä minä olen puhunut tätä paikkaa ja sen asukkaita vastaan, että he tulevat kauhistukseksi ja kiroukseksi, ja koska olet repäissyt vaatteesi ja itkenyt minun edessäni, niin olen minäkin kuullut sinua, sanoo Herra. Sen vuoksi minä otan sinut isiesi luo ja sinut lasketaan rauhassa hautaasi, eivätkä silmäsi näe kaikkea sitä onnettomuutta, jonka minä tuotan tälle paikalle. Tämä vastaus tuotiin kuninkaalle. Sitten alkaa nämä puhut. Josia alkaa toteuttaa sitä sanaa. Hän ei vaan kuullut, hän ei ollut vain sanan kuulija, vaan hän oli myös sen tekijä. Ja sitten tässä kerrotaan, miten Herran edessä tehtiin liitto, koko kansa teki liiton ja sitten näitä Baalin, taas kertaalleen Baalin, kaikkia nämä vietiin pois. Ja se valtava puhdistus, joka oli sitten niin kokonainen, että se tosiaan ulottui myös sitten, ei pelkästään Juudan alueelle, vaan sitten toteutui myös se, että hän meni sinne myös tuonne Pohjoisvaltion alueelle tai silloisen Assyrian alueelle ja siellä sitten tämän Beettelinkin alttarit, eli jakeessa 15 niin sanotaan 23:15. Joosia hajotti myös Beettelissä olevan alttarin ja sen uhrikukkulan, jonka Jerobeam Nebatin poika oli teettänyt. Hän, joka vietteli Israelin tekemään syntiä. Senkin alttarin ja uhrikukkulan Joosia hajotti. Sitten hän poltti uhrikukkulan ja murskasi sen tomuksi sekä poltti aseratarhan. Ja sitten jakeessa 17. Sitten Joosia kysyi, mikä on tuo hautamerkki, jonka minä näen. Kaupungin miehet vastasivat hänelle, se on sen Jumalan miehen hauta, joka tuli Juudasta ja julisti sen, minkä sinä nyt olet tehnyt Beettelin alttarille. Ja sitten Joosia sanoi, antakaa hänen olla, älköön kukaan koskeva hänen luihinsa. Ja niin he jättivät Jumalan miehen luut rauhaan, semmoisen profeetan luut, joka oli tullut Samariasta. Mutta siinä toteutui sitten, kerrotaan miten se 300 vuotta aikaisemmin tullut profeettia toteutui myös tässä Beettelin näiden sen Jumalan, epäjumalan palveluksen paikan tuhoamisesta. Eli se sana löydettiin uudelleen ja siitä otettiin vastuu korkealla tasolla. Jotenkin mä itse joskus olen miettinyt sitä, että miksi niin kuin Jumala niin ei esimerkiksi sanonut Elisalle, että me ja tuhoa ne Baaliin. Totta kai hän Elia, mutta siis, että miksi profeetan tehtävä oli aina kertoa kuninkaalle se asia, että ei ikinä sanottu profeetalle, että mene sinä, vaikka hän varmasti olisi kuullut herään ja toivottavasti, niin Jumala ei sanonut tietenkään profeetalle, että me ja tuhoa nämä aseratarhat ja Baalin temppelit, vaan se oli sitten se kuningas arvioi sen mukaan, toteuttiko hän sen puhdistuksen vai ei. Ja jotenkin niin kuin, siitä vaan, tai jotenkin, en nyt tiedä, tämä on vain ihan oma ajatus, että se on niin kuin kuninkaan tehtävä. Että se on niin kuin kuninkaan, se oli kuninkaallinen tehtävä, se kuningas, se oli niin kuin kuningas vaan saattoi tehdä sen. Että hänen, niin kuin, hänen valtaansa määritettiin sillä, miten hän niin kuin puhdisti sen. Mutta jotenkin se, että niin kuin tässä nyt tullaan siihen, että Jeesus on se kuningas, joka sitten todella sen temppelin vaan täydellisesti voi puhdistaa. Että kukaan muu kuin kuningas ei voi sitä temppeliä puhdistaa, ja vaan kuninkaan sanalla ja kuninkaan auktoriteetilla. Se puhdistus voidaan tehdä. Ja jotenkin totta kai ajattelen, että Joosia on tietynlainen esikuva sitten Jeesuksesta. Hänestä profetoitiin jo etukäteen, että tulee tulemaan tällainen, joka sitten puhdistaa tämän
kaiken, niin että se olisi esikuvallista Jeesuksesta. Ja muutenkin tämmöinen niin kuin kiivaus Jumalan sanan puolesta ja sen temppelin puolesta, että Marko eilen lainasikin tätä, mikä mullakin oli tässä, että kun Jeesus puhdisti temppelin, niin opetuslapset muisti, että hänestä oli sanottu, että kiivaus sinun huoneesi puolesta kuuluttaa minut, että kuninkaan tehtävä oli se temppelin puhdistaminen ja kuninkaan kiivaudella tavallaan niin kuin puhdistetaan se temppeli ja Jeesus sitten vaan voi tehdä sen ja myöskin niin kuin sitten tietysti meidän kohdallamme, koska sitten taas sanotaan, että me ollaan Pyhän Hengen temppeli, vai ettekö tiedä, että teidän ruumiin on Pyhän Hengen temppeli, hänen joka asuu teissä ja jonka olette saaneet Jumalalta, te ette ole itsenne omat, teidät on kalliilla hinnalla ostettu, kirkastakaa siis Jumalan ruumiissanne, että Jeesus on ainoa, hän voi puhdistaa tämän temppelin, ei mikään muu kuin kuningas voi puhdistaa, vaan voideltu, sitten vielä jotenkin nämä kuninkaat pitää aina voidella, että heidät niin kuin vaan voideltu pystyy sitten tekemään se puhdistuksen kansan keskuudessa. Ja tietysti epäloiset kiire vielä hänessä, sitten taas hänessä koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Hänessä tekin rakennutte yhdessä muiden kanssa Jumalan asumukseksi hengessä. Et jotenkin tämä Jumalan huone Betel, niin että se muistuttaa siitä niistä lupauksista, mitkä Jaakobille annettiin, tavallaan kaikista niistä lupauksista. Hänet siellä jo Betelissä luvattiin se siemen, Jaakobin siemen, joka tulee olemaan siunaukseksi kaikille kansoille. Ja sitten, että tämä Jumalan huoneen puhdistaminen ja vaan, että kuningas se voi tehdä ja tämmöinen kaikella lailla suurten lupausten paikka, niin siitä sitten tulee jotenkin se mieleen. Muistuttako mieltä sitten siitä?